tahdisia vaikutamiseen, että nyt on hoitopäivä, että on semmoinen annetukse. Pistää kaljan pois. Joo. Ei ollut, ettei ollut. Missä toivot sä näet, että tulee työntekijä, että se oppii lauman rajan? Jos sille sanotaan, että mene siivaamaan Esan poika, kuka olisi ja kuka on vahva, kuka on nopea. Meillä on hyviä päiviä ja huonoja päiviä ja niistä täytyy tietää, että miten ne niinku tekee. Kyllä se haistelee. Rouvat tuolla Klaara ja Eenero juoksussa, niin Nansen nyt täytyy olla sitten tyttöjen juoksun ajan ketjussa. Nansen nyt vähän, se tykkääkö häntä rapsutetaan hirveästi, mutta että ajan säästymiseksi opetetaan, niin ja sitten se, että eikä niillä ole oikeastaan, miksi ne täältä lähtisi. Täällä on ruokaa ja 12 vuotihat saa aika monen. Ai ja niin. Joo. Jaksa. Joo, se on kyllä oikeastaan jo rajaa. 10 ikävuoden jälkeen saa vähän katsomaan, että miten menee. Mutta kyllä se aika moni tekee 12 vuotta. Montako koiraa siinä kuuluu hyvää paljon? Kyllä, Iivan! No Iivan. Marja. Koko alueella ne saa just oman laulun. No niin tarkkaan. Se on tarkkaan. Ei ne se täällä pystyy. Eli tässä reen eessä juoksee vahvat koirat. Molemmat, ei ole eroa, onko uros vai nattu. Mutta uroksia ei riitä tänne johtoon, koska me tarvimme niitä tuolla pyörässä. 4 koiraa yleensä riittää. Se riittää vähän painosta. Joskus annetaan 5 koiraa. Ja jos on liikaa koiravoimaa, ja jarrulle. Tehdään sitä koko ajan sitä jarrua. Halutaan joskus kävelläkin vähän, se pitää paussia. Ja sitten pistämään ankkuri umheen näin, niin sitten voi nousta jarrua. Sitten me laitamme vielä narun puuhun, mutta kun sinne puuhun on yleensä matkaa. Kestää se opetusoperaatio, että saa tottua. No
Ja Pennulla on niinku se ensimmäinen talvin opettelua. Joo. Kaksi pari siihen isojen kanssa, vaan millä tapaa? No me tehemme sillä, että yksi pentu ja yksi aikuinen. Silloin ne oppii niinku aikuiselta ne tavat. Jos laittaa kaksi pentua vierekkäin, niin eihän niillä ole oikein mallia. Ja niin, juu, jos ne on vähän villejä, niin sitten ne oppii, että saa olla vähän villejä. Meillä niin pentuja kun ei myyä, niin ne saa olla kaikki tosi pitkään yhdessä. Ja tässä pentuassa nyt on semmoinen tapaus, että äiti ei ole enää paikalla. Täällä on vain lapsenvahti. Lapset saavat mennä lapsenvahin tykö tuosta kolosta illalla. Päivällä minä aukasin oven, että se saa tulla tähän juoksemaan. Siellä on... Tuleeko Texas näyttäytymään? Texas kurkka sieltä kopista. Se äiti, niin se ei pysynyt päivälläkään tässä hetkessä. Se hyppäsi aina äijän yli. Tuli takaisin ja hyppäsi taas äijän yli. Ja me sitten päätimme, että äiti saapi muuttaa isompaan tarhaan ja tänne tulisi semmoinen, että kohta on mulla tuli viime lokakuussa. Joo. Kuihan, että meillä on isä oli tästä tuotantoa. Ja äiti on sitten... Johka näyttää... Jahka! Thank you.